Sandbox 2 on jatkoa Sandbox-oppimispelille. Siinä jatketaan talon perustusvaiheesta aina kivijalasta kattoon saakka. Pelin tavoitteena on havainnollistaa talon rakentamisen eri päävaiheet pelaajille. Kolmiulotteisessa virtuaaliympäristössä toimiminen on loistava tapa oppia se, mitä oma kotitalon rakentaminen vaatii. Kuvitteellisessa ympäristössä on myös turvallista tehdä virheitä ja oppia niistä ennen kuin lähtee oikealle työmaalle.